Mun nimi on Mikko Horila, tuun Tampereen normaalikoululta ja kanssani täällä on iltapäivällä teidän kanssa keskustelemassa Sampo Forsström Itä-Suomen yliopiston harjoittelukoulusta ja ollaan molemmat myös FC Lab-hankkeen aktiivitoimijoita ja monessa kohtaa tässä on yhteneväisyyksiä myös meidän hanketyöhön ja siksi siellä näkyy parikin logoa sivun yläkulmassa, mutta varsinaisesti esiinnymme täällä tällä kertaa harjoittelukouluverkoston nimissä. Ja harjoittelukouluverkosto on varmasti täällä kuulijoille tuttu, näin oletan, mutta e-norssi ei välttämättä sanana ihan kaikille ole ennakkoon tuttu. Käytännössä siis Suomen 10 harjoittelukoulun muodostama verkosto. Olemme toimineet aika pitkään jo yhteistyöverkostona, eli tehty hanke- ja yhteistyöverkostotyötä yli 20 vuoden ajan hyvin aktiivisesti, eli tämä on niin kuin hankkeessa tavoitteena on, niin vakiintunut käytänteeksi. Ja meidän erityistehtävä tietysti on toimia lähellä opettajan koulutuslaitosta ja opettajan koulutuksen opetusharjoittelun järjestäjänä. Sen myötä meillä tulee tiettyjä lisävastuita. Sen myötä toki ollaan myös monen muun verkoston kanssa tekemisissä ja tämä ehkä nyt semmoisena taustana vaan siihen, että mistä lähdetään liikkeelle. Ja tämän iltapäivän yhtenä kysymyksenä oli, että millainen on digiosaamisen tilannekuva ja jos tuohon nyt vastaisin lyhyesti, niin sanoisin, että pirstaleinen. Ja tämä, siellä kuuluu nyt jonkun kamera tai jonkun ääni aina välillä. Hän ei tulekaan, Annika Ekblad. No niin. Nyt ääniä tulee jostakin toisaalta. En tiedä, saako sieltä moderaattori suljettua ylimääräisiä mikkejä. Niin, tässä olin sanomassa, että tietyllä tavalla ammumme vähän itseämmekin jalkaan, kun tässä kerron sitä, että opettajien taidot on puutteelliset, kun itsekin toimin opettajan koulutustehtävissä. Mutta kyllä mä luulen, että me kaikki tunnistetaan tilanne, että koulukohtainen tilanne kansallisesti on hyvin vaihteleva. On kouluja, jossa digitaalinen osaaminen ja digitaalisten palveluiden ja järjestelmien käyttö on hyvin, hyvin selkeä, määrätietoista ja hallittua, mutta sitten jossain toisella tilanne on hyvin toinen. Ja vieläpä niin, että koulun sisällä voi olla merkittävän suuria eroja. Harjoittelukoulun lehtorina huoli on aika iso uusien opettajien taidoista ja välillä kyllä niin kuin törmää ikävä kyllä siihen tilanteeseen, että ne olettamukset siitä, minkälaisin eväin uudet opettajat kentälle lähtee, ei aina vastaa ihan totuutta. Siellä on paljon syitä taustalla, mutta tämä sama pirstaleisuus, pieni sattumanvaraisuus on läsnä kautta tavallaan tämän koulutussektorin, ei ainoastaan siellä peruskoulussa, vaan sitten ylemmillä asteilla aina lukion kautta sinne yliopistotasolle saakka. Ja jollain tapaa meidän pitäisi tätä sattumanvaraisuutta vastaan löytää keinoja. Ja meillä on ehkä tarjota tähän yhtenä ratkaisuna tietostrategia, joka voisi ehkä ollakin kirosanan sijasta enemmänkin apuväline. Me ollaan tehty aika monta strategiakierrosta yhdessä. Yritin oikein palautella mieleen kuinka monta, mutta enpä löytänyt varmaa tietoa. Mutta 15 vuotta on toimittu niin, että me ollaan tehty yhteinen strategiapohja. Jotenkin semmoinen yhteisen vision löytäminen onkin musta kaiken A ja O. Ja niin, että sitä voi sitten laajentaa oman yksikön näköiseksi, mutta on jokin selkänoja, mihin nojata. Ja joku täällä muistaa Wikispacesin, sillä tehtiin aikanaan niitä ensimmäisiä, mutta aika on mennyt eteenpäin. Jotkut asiat on pysynyt, toiset on muuttunut. Meillä on monta ihmistä, jotka on ollut alusta asti mukana tässä tavallaan luomassa sitä jatkuvuutta, mutta sitten koitettu myöskin tuoda uusia ihmisiä uusien näkemyksien kanssa tähän hommaan mukaan. Ja semmoinen luonteen piirre selkeästi on, että joka kerta, aluksi tehtiin aika isojakin, aika kattavia paketteja, sivutolkulla tekstiä, niin sitä on tiivistetty. Itselle tuli jotenkin semmoinen mieleen, että strategiatekstin puoliintumisaika on semmoinen 4-5 vuotta, koska joka kerta typistetään puoleen siitä, mitä se edellisellä kerralla oli. Ja pyritään visuaalisempaan muotoon.
Meidän prosessi on sinällään vain yksi prosessi muiden joukossa, mutta se oli hyvin nopea, puolen vuoden juttu taas tällä kertaa. Etsittiin aktiiviset tekijät ja nimenomaan kehittäjäopettajat. Meillä ei tämä ollut hallinnon tuottama malli tai jonkun ylemmän tason tahon tuottama malli, vaan me haettiin opettajia, jotka on kiinnostuneita digitalisaation kehittämisestä. Ja vieläpä melkeinpä niin kuin talkootyöllä, se ei nyt sinällään ole mikään kunnianarvoinen asia, mutta kuvastaa sitä semmoista sitoutuneisuutta, mitä tekijäryhmältä löytyi. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että meillä on uusi strategia valmis, se on avoin ja käytettävissä teille kaikille, eli jos haluat käydä tutustumassa, meillä ei tänään aika riitä siihen, että me lähdetään sitä niin kuin tarkemmin ruotimaan, niin ota linkki talteen heinorsse.fi kautta TVT ja vielä TVT-strategia tai tuosta QR-koodin kautta pääset kurkkaamaan, että mitä me ollaan saatu aikaa. Ja musta olisi kiva, jos te vähän haastasitte, arvioisitte, hyödynnättekin niin paljon kuin haluatte ja näette siinä semmoista hyödynnettävyyttä, koska meidän ajatus on, että tämä on kaikille avoin. Kaikki mitä tehdään on kaikille käytettävissä. Ja me ollaan tehty sinne yhteinen pohjateksti. Se on parin sivun dokumentti. Toinen dokumentti toimintaedellytyksien varmistamisesta, joka on ehkä enemmän koulutuksen järjestäjän, hallinnon, tietohallinnon suuntaan ajateltu, missä kuvataan sitten tämmöistä teknistä ympäristöä vaikkapa, mikä tarvitaan, jotta asiat voi edetä. Mutta sitten laadittu myös ne oppilaiden osaamistasotaulukot ja tehty ohjelmointipolku ja näistä kaikista verkkoversiot ja myöskin tämmöiset PDF-muotoiset tulostettavatkin versiot edelleen, koska niillekin on oma paikkansa. Ja tässä on vähän tuskailtu sen kanssa, että käsiteviidakko on aika hurja. Puhutaan samasta asiasta monilla sanoilla. Ja nyt oli oikeastaan kyllä kiva, että nyt uudet lukutaidot ohjelman myötä päädyttiin tuohon digitaaliseen osaamiseen, ja mekin koetettu keskittyä nimenomaan tähän termiin. Jossain voi vilahdella vielä vähän vanhaakin muotoa, mutta älkää antako sen häiritä. Ollaan siis nojattu vahvasti uudet lukutaidot-ohjelmaan, kansalliseen strategiatyöhön, omaan strategiaan edelliseen ja kaikkeen muuhun, mitä ollaan hyvää löydetty. Eli kyllä se kaikki ei tarvitse keksiä uudestaan, hyödynnetään hyväksi havaittua materiaalia. Ja me lähdettiin siitä, että sitten jos puhutaan nyt oppijan digitaalisesta osaamisesta, että me ei tyydytty tavallaan uudet lukutaidot-ohjelman jakoon, jossa oli kolmijako siellä yläkoulun perusasteen osalta, vaan me tehtiin nelijako. Ja ajatuksena se, että jokaisen opettajan pitäisi löytää itsensä sieltä oman työn tavallaan kuvan kautta, että mitä tämä tarkoittaa minun näkökulmasta. Ja koitettu palastella sitä hallittavampiin osiin, koska kukaan ei nykyään jaksa lukea kovin pitkiä dokumentteja. Kertooko se nyt sitten meistä, että meidän kyky lukea ja omaksua on heikentynyt, mutta se on vaan realiteetti, että täytyy tavallaan tehdä sellaisia polkuja, että sieltä opettaja löytää itsensä. Ja sen kautta voi syntyä ainakin hiukan paremmin sellainen sitoutuminen ja asian eteneminen. Meillä on valmisteilla myös digipassi, osaamiskyselyitä, ehkä Gridiä käytetään apuna, katsotaan mitä siitä tulee. Tämä työ on vasta työn alla, mutta silleen, että opettaja voisi saada myös tämmöisen checklist-tyyppisen ratkaisun, että voin katsoa, että ollaanko menty kaikki sellainen, mitä olisi tarkoitus vaikka näiden luokka-asteiden aikana mennä. Siinä on vähän vaaransa, että joku katsoo, että tämä on nyt suoritettu, tähän ei tarvitse enää palata, mutta opettajat on erilaisia, koitetaan tarjota myös erilaisia vaihtoehtoja. Ja nyt suunnitteilla myös tuommoinen maker-polku, katsotaan syntyykö se vai ei. Opetusharjoittelijat meidän täytyy tavallaan ajaa sisään tähän, koska on tärkeää tietysti, että me varmistetaan oppijoiden osaaminen, mutta jotta siihen voidaan päästä, se vaatii sen, että opetusharjoittelijat tuntee tavallaan tämän koko kontekstin, opettajat tuntee tämän ja heillä kaikilla on yhteinen visio ja suunta ja riittävät taidot. Eli tässä vähän nyt kimpoillaan monen eri tahon osaamisen välillä. Ja nämä voit taas käydä katsomassa sieltä jälkikäteen tarkemmin. Siinä on vaan kuvaruutu kaappauksena muutama leike tuolta vaikka meidän medialukutaidon dokkarista, niin että siinä on tavallaan se semmoinen laajuus ilmenee, että minkälaisella tarkkuudella tätä on sinne kuvattu. Ja
tämä olisi, jos miettii sitä taas niin kuin sivumäärinä, niin yhdelle A4:lle koitetaan aina sovittaa yksi osa-alue. Tai tuossa oikeanpuolimmaisessa kuvassa yhdelle A4:lle, kaksipuoleiselle kylläkin, koko luokka-aste parin tai tavallaan tässä vaikka ykkös-kakkosen kaikki sisällöt sovitettu, niin että mä voin antaa myös sille opettajalle, joka ei ole vielä niin sinut digitaalisten palveluiden kanssa, niin tällaisenkin version siihen rinnalle, että hei, tästä sä näet, mitä kaikkea on tarkoitus näiden kahden kouluvuoden aikana tehdä. Ja tukimateriaaleista vielä se, että päädyttiin tekemään tuon ohjelmointiosuuden tueksi ohjelmointipolku. Tämä on ollut meillä aiemminkin, mutta se vaati päivitystä ja nyt se päivitys on tehty. Eli täältä voi käydä tutkimassa nyt sitten myöskin sitä, että miten harjoittelukouluissa nähdään ohjelmoinnin opetuksen eteneminen. Siellä on paljon vinkkejä, joita kannattaa ilman muuta hyödyntää. Ja yhtä lailla tämä, kuin ne edellisetkin, niin on täysin vapaassa käytössä kaikille, jotka kokee niistä löytyvän apua. Ja nyt meillä oli Sampon kanssa jaettu hommat sillä tavalla, että mä loin tavallaan tätä pohjaa sille, että mitä me ollaan nyt tehty, ja Sampo alkaa nyt sitten miettimään, että miten nämä paperit saadaan elämään käytännössä, ja minkälainen se meidän yhteinen visio voisi olla. Eli minä hiljainen kiitän ja annan Sampolle puheenvuoron. Joo, kiitos Mikko, ja kiitos Jarno, että täällä ollaan, ja tuossa kun katseli teitä, jotka linjan päässä on, niin moni teistä on sellaisia, kenen kanssa tässä vuosien varrella ollaan tätä yhteistyötä tehty. Ja ehkä nyt tähän teemaan, minkä tiimolta tänään ollaan tässä Mikon kanssa äänessä, niin erityiskiitokset sitten Päivin suuntaan sinne, että se vuoropuhelu ja yhteiskehittäminen on ollut tässä niin kuin todella mukavaa. Ja toivotaan tietysti, että sama jatkuu. Mutta sitten kun lähdetään miettimään, että okei, nyt meillä on paperi tuossa olemassa, ja tietysti niin kun, että just Mikon niin kun ekoisen dioissa oli semmoinen pirstaleisuus yhtenä käsitteenä, niin tietysti se, mikä on varmasti iso haaste meille kaikille, on se, että samat ihmiset on tässä kehitystyössä niin kun hyvin vahvasti läsnä. Ja tietysti se, että tuossa nyt niin kun Mikko puhui, että jokaisen pitäisi löytää itsensä, jokaisen opettajan, totta kai yhtä lailla niin kuin muiden toimijoiden, samoin sitten tuosta hyppöstä lainatakseni, että miten saadaan niin kuin opetusteknologia ikään kuin niin sellaiseksi itsestäänselvyydeksi, että emme voi elää ilman sitä, totta kai tuo lockdown-aika auttoi meitä niin kuin opettajia tai ehkä näiden asioiden niin kuin edistäjiä niin siinä, että saatiin niin kuin kaikki ainakin hetkellisesti kelkkaan mukaan, mutta se, että mikä se tulevaisuus näillä meidän koulutettavilla on, niin on kuitenkin sellainen, että siellä se digitalisaatio on erittäin vahvasti läsnä siinä arkipäiväisessä elämässä. No totta kai on niin kuin tärkeää ymmärtää, että mikä se oma rooli siinä muutoksessa on, että sitten peilailee siihen nähden. Ja nyt nämä, mitä me ollaan kirjoitettu, niin on siitä näkökulmasta, että me toimimme opettajina, opettajan kouluttajina jossain määrin sitten kansallisella tasolla ja kansainväliselläkin tasolla. Ja tässä nyt sitten jotain näitä vinkkejä, mitä tässä on tuohon henkilöstöpuoleen liittyviä. Sitten on ehkä näitä toimintamuotoja ja yhtä lailla sitten johonkin tausta kautta sisällöllisiin tietoihin. Että totta kai nämä niin kuin, että meillä on se johdon tuki, henkilöstö sitoutetaan, on mahdollisuus vaikuttaa ja niin edelleen. Mutta totta kai toi työaika, että minä aikana näitä tehdään, minkälaisilla resursseilla ja niin edelleen on todella tärkeää. Se, että miten, no tuossa, no ehkä se pirstaleisuus siinäkin mielessä, että kuitenkin se vaikuttaa vaikka meidänkin talossa, että kuka sinulla on harjoittelun ohjaajana, että minkälainen se kokemus tai minkälaiset sisällöt sulla tulee sitten tavallaan ehkä tästä niin kuin digitaalisesta osaamisesta opetusharjoittelijana, niin se on tietysti, että tavallaan meidänkin pitää pystyä siihen, että meillä on tietyt
tavallaan rungot, taso, että et se tulisi kaikille ja sitten jos tulee niin kun, ylimääräistä, niin ollaan siitä niin kun onnellisia, että tavallaan tämä mikä tuossa alkupuheenvuorossakin oli, että tämä tasa-arvoinen mahdollisuus edetä sen digitaalisen osaamisen saralla, olit sitten harjoittelija tai oppilas, niin että se on sellainen, mikä tietysti on tässä sitten isossa kuvassa se päätavoite. Mutta mennään tuosta kohti seuraavaa diaa, ja siellä meillä sitten on sitten tavallaan, että mikä tässä digiosaamisessa on keskeistä. Ja nyt kun itsekin on saanut olla mukana tässä työssä niin kuin jossain määrin myös niin kuin kansallisella tasolla, niin aika paljon on peräänkuuluttaneet kaikki sitä yhteistä visioa. Et mikä on nyt se juttu, että et jos OPSia katsotaan, nykyistä OPSia ennen kuin sitten tuli nämä uudet lukutaidot, joka tietysti on niihin sidot, tai et vähän erillinen, että et siellä on kuitenkin aika laveasti sanottu ne, että mihinkä sitä hyödynnetään. Mutta se niin kun yhteinen visio on varmasti sellainen mitä tässä kaivataan, ja sen eteen on hyvä sitten meidän ponnistella. Ja tietysti me ollaan kaikki siinä niin kuin mukana ja varmasti jokaista tarvitaan, että se ei ole sellainen, että se joku olisi. Tiedän jotain maita, missä se tulee niin kuin valmiiksi pureskeltuna ja niin edelleen, mutta tämä olisi varmasti sellainen, missä voisimme tässä nyt läsnäolijatkin ehkä aktiivisemmin toimia sitten siten, että porukalla joskus näitä asioita tehtäisiin. Et siellä on yritykset mukana, siellä on nämä kaikki keskeiset toimijat, jotka ehkä moni näistä tuntuu olevan tänäänkin sitten puheenvuoroja meillä käyttämässä. No sitten tietysti miten pienemmässä mittakaavassa, että miten me päästään niin kuin näihin sitten sitoutumaan, mitä se edellyttää, mitä se vaatii ja niin edelleen. Entistä enemmän painottuu tuo yhteistyö, kumppanuudet, verkosto. Tässä nyt hyvä esimerkki tässä Mikon mainitsemassa meidän strategiaprosessissa, että meitä on 8500 Norssin opettajaa ja se on aika sellainen yli 20 vuotta toiminut yhteistyöverkosto, joka on aika näppärä ja jouheva, ja totta kai vastaavia hyviä verkostoja on ympäri Suomen maa, mutta sekin, että miten me saadaan sitten myös nämä verkostot entistä paremmin toinen toistensa kanssa niin kuin juttelemaan. No sitten tietysti on hyvä, että kun puhutaan osaamisen edistämisestä, että sitten meillä pitää olla niitä opettajia, jotka kokeilee, jotka testaa, kehittää, että sitten että me kasvatustieteilijät ja kasvattajat ollaan mukana kehittämässä sitten näitä uusia oppimiseen liittyviä teknologioita. Ja siihen tietysti tuo kuuleminen ja tukeminen. Ja totta kai mitä tuossa niin kuin Mikko Hyppönen totesi, että meidän opettajienkin pitää olla sitten siellä, missä niin kuin oppilaatkin ovat. Että se pitää olla relevanttia, aitoa ja niin edelleen. Et pyytäisin teiltä nyt tuossa on pienellä tuolla alhaalla toi mentikoodi ja siellä on toi 65547540, niin käykää siellä kirjoittamassa myös tähän niin kuin tukea, että sinne on nyt tullut jonkin verran noita, täällä on rakenteet, yhteistyö, kouluttaminen, vertaistuki, tasa-arvo, luovuus, innostava asenne, infraosallistaminen. Ja tuo asenne varmasti on sellainen, joka jo itsekin helppo allekirjoittaa. Ja ehkä myös toi, niin kun, että meillä OPSissa kuitenkin aika hyvin nämä kaikki oppimiskäsityksen. Ja ehkä se meillä suomalaisessa koulussa on niin kun sellainen erityisvahvuus, mutta se, että se vielä niin kun entistä enemmän saataisiin kirkastettua ja sitä kautta ehkä sitten muut otettua vielä mukaan tähän toimintaan ja tähän että Mikko, voit vaikka näyttää välillä sitä, miltä tuo näyttää nyt toi vastaus sieltä. Otetaan tuohon vielä 30 sekkaa vaikka aikaa, että kauheastihan meillä tässä ei ole aikaa, mennään sitten eteenpäin. Eli
vertaistuki, yhteistyö, rohkaisu, no sieltä noita löytyykin, niin voidaan tuossa lopuksi vielä kurkistella nämä sitten ja jos Mikko pomppaat takas tonne, mut kiitos, laittakaa sinne lisää, auttaa meitä kaikkia sitten tossa. No toi, että miten resurssit tai mihin resurssit tulisi sitten kohdentaa, ja se et minkä tietysti on niin kuin itsekin nyt reilut 20 vuotta opettajana näitä hommia tehnyt, niin että tavallaan se muutos on ollut, että ennenhän meillä oli näitä koulutustapahtumia, jossa sitten joku tuli jakamaan tietoa ja sitten yritettiin oppia ja soveltaa, mutta entistä enemmän on siirtynyt tämmöiseen lähitukeen, vertaistukeen, ja se on niin kuin sama tietysti oppijan kannalta, että se pitää olla niin kuin tarpeellista ja sellaista niin kuin relevanttia myös sille opettajalle. Ja tämä tutor-toiminta esimerkiksi olisi sitten koulun tasolla tai kunnan tasolla tai millä tasolla nyt sitten liikutaankaan, niin se on kyllä aika oleellinen. Ja mun mielestä se olisi hyvä, että sitä pystyttäisiin sitten jossain muodossa jatkamaan. No tuolla on tänään puheenvuoro esimerkiksi näistä avoimista tukimateriaaleista. No tuosta paljon somessa kuullaan, että meillä niin kuin on moni taho tuottaa niitä materiaaleja ja se, että miten hyvin ne ovat sitten saavutettavissa koko valtakunnan tasolla, tai miten me saadaan niin sanotut sellaiset opettajat mukaan, jotka välttämättä ei ole tästä kauhean kiinnostuneita. Meillä kuitenkin on se autonomia niin vahva, että sitten se, myös se viestintä on niin kuin todella tärkeää. Pidin tuossa vähän aikaa sitten meidän päättöharjoittelijoille ICT-hyödyntämisessä niin kuin suurryhmän ja siellä oli paikalla aika monta, niin hyvin vähän käsiä nousi, kun esimerkiksi sitten puhuttiin noista uudet lukutaidot osiosta. Mut näitä tonne ja tänne Mentin puolelle on tullut sitten yhteistyö, systemaattisuutta, vaikuttavuuden arviointia, että noi on hyviä tärkeitä pointteja, ja laittakaa sinne lisää, niin saadaan sitten myös tämän läsnäolijajoukon arvokas panos sitten eteenpäin tuonne OPH:nkin suuntaan ja KAVin suuntaan, jotka tässä nyt sitten ovat järjestävinä tahoina. Et lisätkää niitä ja tähän loppuun sitten kahdella dialla meillä on vielä niin kuin tästä visiosta ikään kuin nämä keskeisimmät teemat, että toimintakulttuuri, sellainen, jossa tietysti meidän ei tarvitse niin kuin sitä korostaa, vaan se on ikään kuin enemmän itsestäänselvyys. No se, mitä me halutaan nähdä, on se, että se oppija on itse semmoinen aktiivinen siinä prosessissa, ei ole vain käyttäjä, vaan pikemminkin tämmöinen luoja, eikä vaan hyödyntäjä. No tietysti sitten nämä infraan liittyvät, että siellä sekä fyysiset että digitaaliset oppimisympäristöt tukee ajatusta, mahdollistaa yhteistoiminnallista luovaa työskentelyä, paljon korostui tuo globaalinen ajattelu tuossa Mikko Hyppysen puheenvuorossa, ja samahan meillä niin kuin teknologia mahdollistaa sitä, että siihen suuntaan meidän on niin kuin entistä enemmän mennä. Ja sitten tässä itsensä ilmaisemisessa ja prosessin kuvaamisessa totta kai, että meillä on hyvät toimivat palvelut sitten, mitä sitten pystytään käyttämään. No varmasti tämä oppimisen muutos ravistelee meitä kaikkia, se miten me pystytään siihen niin kuin reagoimaan, on totta kai tärkeää, että entistä enemmän ajasta paikasta riippumattomia, että siihen me tarvitaan varmasti tätä teknologiaa tai digitaalisen edistämisen osaamisen lisäämistä ja totta kai palveluita, jotka sitä sitten meille opettajille helpottaa.
Ja totta kai sitten, mitä me halutaan, missä me halutaan olla mukana, on tässä kehittämistyössä niin kuin jatkossakin. Et olkaa meihin yhteydessä. Meidän visio ja missio on niin kuin tuottaa tai olla yhtenä omana elementtinä siinä niin kuin maailman parhaan oppimisen mahdollistamisessa. Ja siihen meillä löytyy paljon osaamista ja intoa, niin toivon, että et hyödynnätte sitten meitä. Eli meitä ne 10 norssia on ympäri Suomen maa, ja tuossa nyt sitten on näitä yhteistietoja vielä. Mutta tämä tervehdys täältä Joensuusta, ja tuohon loppuun vielä uunituore viime viikolla julkaistu teos, tilat ja tekniikka pedagogiikan kehittämisen tukena. Meillä on kolme tuollaista, jossa Mikko ja Tuomo on ollut sitten toimittajina, niin käykää myös noihin tutustumassa. Ja kaikille oikein paljon terveisiä täältä Joensuusta, ja hauskaa vappua ja mukavaa seminaarin jatkoa.